leirin kovin treeni. Vedän tästä aika suoria johtopäätöksiä myös siihen, että minkälaisia tuloksia mä odotan siinä alkukesän kisoista sitten. Tätäkö nyt pitäisi jaksaa koko 1500 metriä? Etelä-Afrikan leiri jatkuu hetken vielä täällä Dalströmissä ja sitten vaihdetaan leiripaikkaa Potchefstromiin. Tervetuloa vlogiin. Topi sanoi tuossa aamupäivän treenin jälkeen, että hänellä on 2 tämmöistä paikallista tuttua, että haluanko lähteä heidän kanssa käymään vähän farmilla. Ja hän sanoi, että no sehän kuulostaa seikkailulta ja täällä sitä nyt sitten ollaan. Tää on ihan niin kuin Linnanmäen laitteessa. Joo, äsken nähtiin, että oltais käynyt jonnekin ojaan ja kysyttiin vaan, että mihin sä oikein ajat. Niin kaveri vaan sanoi, että ei kun tää on se tie. This is on a good day, it's not raining. True. Okay, hold on. Yeah, I have the window open. No, maybe we just need a little bit more speed, you know? Yeah. Hold on tighter. Almost. We're gonna just keep in with the fishes. Yeah, we are gonna end up. There's another road, yeah. No, this is Africa. We'll eventually get to the road, don't worry. There we go, there's a road. There we go. See, there's the road. Finally, we found it. Viime vlogi päättyi siihen kovempaan mäkitreeniin ja siitä eteenpäin on sitten ollut muutama selkeästi kevyempi ja palauttavampi päivä. Ja tääkin päivä oli yksi niistä kevyistä päivistä, että tein vaan tommosen lyhyen intervallin, että pysyy vähän tuntumaan yllä tuossa tommosessa niinku VK-tehoisessa juoksemisessa. Mulla tulee tässä Dalströmissä vielä nopeuspäivä, mutta sitten seuraava semmonen selkeästi kovempi treeni on sitten, kun me vaihdetaan taas Potchefstromiin, niin siellä tulee sitten radalla semmonen niinku, no varmaan voi sanoa silleen, että leirin kovin treeni. Nyt se olisi sitten se nopeuspäivä ja samalla myös viimeinen täysipäivä täällä Dalströmissä, eli huomenna me lähdetään Potchefstromiin ja nyt tulee tosiaan sitten aamupäivään eka nopeuskordeja ja sitten puntti. Tää meidän kirves on kyllä tosiaan niin overkill tähän hommaan kuin voi olla. Tääkin olisi vähän niin pienen näköinen tälle kirvelle. Tää on ihan tälleen, että tää vaan niin pudottaa tähän ja tää menee poikki. Niin ampuis tykillä kärpästä. Dalströmin isoin puute on se, että täällä ei ole rataa. Lähin päällystetty rata on 1,5 tunnin päässä siellä Ermelossa, mikä on kyllä semmoinen matka, että sinne ei kannata tämmöisen nopeustreenin takia niin lähteä, et ei siinä oikein järkeä mennä muuta kuin semmosia isompia kovia treenejä varten sitten, että sit kun ei pääse tosiaan radalle, niin tekee sitten täällä Dalströmissä silleen, että mä vedän näillä kevyillä tossuilla ja sitten tähän ylämäkeen
60-metrisiä niin kuin nopeusvetoina sitten vastaavasti. Että siihen saa kyllä ihan terävästi juostua ja sitten tosta mäestä saa kanssa myös semmoisen hyvän voimavastuksen, että tää niin kuin palvelee silleen aika samoja asioita, vaikka nyt toki olisi kivempi päästä silleen radalle ja piikkarilla, mutta kyllä tääkin tästä niin kuin tosiaan asiansa hoitaa. Potsdamroomiin saavuttu ja tässä pääseekin sitten saman tien tekemään sitä hommaa, minkä takia tänne tultiin. Eli tässä radalla on luvassa nyt sitten 10+4 kertaa 400 metriä. Eli justiinsa sama setti, minkä tein täällä tammikuussa, mutta nyt on sitten aika ottaa revanssi siitä treenistä. Ei se tammikuussakaan niinku pieleen mennyt se treeni, mutta joudun jättämään sen ekan sarjan 8 ja se justiinsa oli niin kuuma, että oli kyllä haastava treeni se. Nyt on kyllä oikeastaan tosi hyvä keli. Tässä on kisakäyden avaus niin lähellä, että tää on siinä mielessä tosi tärkeä treeni. Vedän tästä aika suoria johtopäätöksiä myös siihen, että minkälaisia tuloksia mä odotan siinä alkukesän kisoista sitten, että katsotaan mitä tänään olisi sitten tarjolla. Emil, how are you feeling? You look like a pro now. You have camera and drone. No, you are the pro. I'm filming you. Oh my god, Topi Raitanen. Tehty. 4 jäljellä. Voihan piikkarit jalkaa ja nyt pitäisi sitten löytyy vähän lisää vauhtia. Oh my god, Topi Raitanen. Haluatko ottaa joku video? Joo. Tämä tässä on leirin parasta ruokaa. On kyllä pohkeet jumissa eilisestä, mutta oli hyvä treeni. Siis onnistunut setti kaiken kaikkiaan, että vauhdit oli just silleen hyviä, että mä sanoin vähän ennen treeniä sitä, että tuosta treenistä tekee sitä johtopäätöksiä siihen, että minkälaista tuloskuntua oikein odottaa tuohon alkukesään, niin kyllä tosta niinku pystyy silleen hyvää niinku nimenomaan odottamaan. Viime kesänä just parhaita treenejä, mitä mä vedin, niin ihan niihin aikoihin nyt toki päästy, että reilu puoli sekkaa oli niinku hitaammat noi vauhdit niinku keskiarvollisesti niistä, mitä mä nyt viime kesänä parhaimmillaan tätä
treeniä vedin. Mutta toisaalta silloin kun mä sen viime kesänä tuli aina se ennätystreeni, mä vedin sen Jyväskylässä, eli se on ihan merenpinnan tasolla. Nyt ollaan kuitenkin 1400 metriä, mikä vähän vaikuttaa. Niin kyllä mä oon tohon silleen tyytyväinen. Vähän silleen normiviikkorytmistä poiketen mä teen nyt tähän heti seuraavaan päivään VK. Katsotaan miltä se VK nyt sitten tuntuu. No niin, VK tehty ja ei tosiaan ollut mitään hirveän kevyttä askelta tarjolla nyt tohon treeniin. Että selkeästi huomasi kropassa, että on niinku aika väsynyt tosta eilisestä, mutta toisaalta tämän tehtävä olikin vaan vähän antaa niinku tasapainoa siihen eiliseen rummutukseen ja sen mä uskon, että tätä teki. Yleensä se on siinä vaiheessa, kun 3 viikkoa ollaan oltu reissussa, niin alkaa tulemaan semmonen koti-ikävä vähän vahvemmin ja jotenkin ehkä tällä leirillä on tuntunut erityisen paljon siltä, että onhan tässä nyt leirille jo oltukin, että eletään tätä viimeistä viikkoa ja vähän tässä niinku lasketaan päiviä, että milloin täältä pääsee pois. Että tässä on vielä tärkeitä treenejä silleen jäljellä, että niihin nyt niinku keskittyy toki, mutta on tässä myös semmonen vähän niinku semmonen fiilis vähän, että kun pääsis vaan takaisin Suomeen, mutta tässähän se menee tosiaan, kun viimeistä viikkoa, niin kyllähän nyt aina viikon jaksaa olla. Lauantaina oli kova treeni, nyt ei ole ihan niin kova, että tonnia semmoista. Pitäisi olla semmoista sopivan helpon tuntusta MK:ta, tai se olisi niinku tavoitteena, että mennään toki maksimikestävyysalueella, mutta niinku silleen, että ei joutuisi ihan elämäpelissä vääntämään, että sitten jaksaa vielä sitten juosta 200 siis tuossa parin päivän päästä, että ruvetaan hommiin. Täällä oli kentällä vasta sitten vähän eksoottisempaa treeniseuraa. 10 kertaa 200 metriä. Haetaan siihen niin kuin 1.5 rytmiin semmoista rentoutta. Koitan juosta ehkä silleen aavistuksen ylirytmiin 1.5 kisavauhtiin nähden. Ja sen jälkeen tulee sitten vielä 400-200 metristä, jotka olisi sitten enemmän sitä niin kuin 800 metriä kisavauhtia. Mieluusti siinäkin vähän niin kuin ylirytmiä siitä. Kyllä siinä saa juosta, mutta ihan silleen kuitenkin niinku hyvin pysyy silleen hallinnassa, mutta toi on just vähän tommoista, että siinä niinku koittaa hakea semmoista, että tämän pitäisi tuntua niin rennolta, niin silloin se ei ihan niin rennolta tunnu. Et siinä tämmöistä treeniä tehdessä tulee aina vähän semmonen fiilis, että tätäkö nyt pitäisi jaksaa koko 1500 metriä. Viimeinen oli 24,8. Se oli vähän sinne päin. Olisi toki ollut kiva, kun olisi vielä voinut toki tulla raikkaamminkin toi viimeinen, kun siinä oli
Siinä oli jo jonkin verran yritystä tuossa vikassa, mutta tavoitteena oli, että menisi alle 25 toi. Dahlströmissä kun on tullut moneen kertaan oltua, niin rupesin sitten laskemaan oikein, että kuinkahan paljon mä sillä yhteensä viettänyt aikaa. Ja laskin leirivuorokaudet silleen, että yli puoli vuotta mä oon asunut yhteensä Dahlströmissä. Tähän kauteenhan tuli nyt leirivuorokausia silleen, että syksyllä oli sen 5 viikkoa siellä Urheassa, sitten 4,5 viikkoa vuodenvaihteessa Etelä-Afrikassa ja nyt taas sitten 4,5 viikkoa täällä. Että semmonen 14 viikkoa tuli yhteensä sitten harjoitusleirejä tähän harjoituskauteen. Niin se vaan koitti lähdöpäivä. Niin, se on harjoituskautta ei enää montaa päivää jäljellä. Päästään kilpailukauden kimppuun. Voitto tai kuule. Ei muuteta mitään. Ja se on Jypin vuosi. Petri Matikainen. Mites se oli? Elämä ei voi olla parempaa kuin Ei todellakaan. Hei, 5 viikkoa leirillä. Tämmöiset puitteet. Käydään vähän golfaamassa ne paluulentoon. Ihan parasta. Onpa kiva olla takaisin kotona ja varsinkin tälleen niin kuin onnistuneen leirin jäljillä. Että nyt tästä on 2 viikkoa aikaa siihen, että kisakausi alkaa. Että tässä vaiheessa paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään siellä ensi vlogissa sitten, että kippari kuittaa.